Morjesta vaan. Täällä tänään tai tämän videon parissa niin tekemässä huoltoa ja kautta remonttia tähän meidän käyttöautoon V70. Vaihdellaan moottoriöljyt ja sitten ei minunkaan taustuksesta läpi noiden etujarrujen takia, niin vaihdetaan sinne eteen levyt ja palat ja sitten taakse kuskin puolelle koiran luu. Aloitetaan nyt siitä, että ruvetaan laittamaan moottoriöljyt valumaan, niin jatketaanpa sitten kun mä levän astiaan ja nostan vähän sen autoa. Nyt meillä on nostettu auto sinne pukkien päälle. Siinä on astiakin valmiina, niin nyt kun pitää ruveta tuonne alle irrottelemaan tuo pohjapanssari tai muovi tuosta poikki, että pääsee valuttelemaan ne öljyt pihalle. Huomasin tossa, että näköjään oli aika vähän meillä tää pukki täällä toisella puolella alla. Tuolla on näköjään pukilla ja tunkilla, että ei silleen se, mutta pitää laittaa pikkusen paremmin, kun näköjään päässyt vähän lypsähtämään. Otetaanhan paremmin, ei satu haaveria. No niin. Tähän öljyt valumaan. Ehkä näkee sitä videosta mitään tällä hetkellä. Jos pistää jotakin näkisi. Loppu kamerasta muisti kesken, niin katkesi se öljyvalutusvideo, mutta öljyt on nyt valuteltu poikki ja otan nyt tuon suodattimen tuosta ja vaihan sen, niin sen jälkeen sitten voikin kaataa. Pistin jo ropuun paikalle niin uudet öljyt koneeseen ja sitten ruvetaan niiden jarrujen kimppuun, mutta otanpa saisinko mä kuvattelua tai öljysuodattimen irrotusta mihinkin. No ei se kyllä onnistu niin. No, sehän on niin yksinkertainen juttu, että siinä on mitään kuvattavaakaan, niin palataan niiden jarrujen parissa sitten uudestaan. No niin, meillähän tuli tänne ongelma. Nimittäin tämä pultti, kuten näette, nysvääntyi, pyöristyi, nylppääntyi ihan vituiksi. Niin nyt tarvii hommata vastakierrehylsy siihen, että mä saisin sen sillä pois. Että se olisi helpoin vaihtoehto varmaan sille riittää seuraavaksi. Niin täytyy nyt mennä tuohon siis kuskin puolelta, niin tuonne apukuskin puolelta sitten kokeile sinne vaihtaa. Ja jos saisi sinne edes vaihdettua ja sitten sen taakse sen koiran luun, niin käy tuohon ostamassa sopiva avain. Ja sitten vaikka huomenna katsoa, jos sen saisi vaihdettua. Niin. Ei se auta kun laittaa takaisin tämän puolin nippuun ja lähteä kokeilemaan tuolta toisella puolelta, että käykö siellä yhtä paskamainen tuuri. No niin, tällä puolella lähti ne pultit auki, niin otetaanpa tuo. Tuo pois sitten. Otetaan tätä kameraa mitenkään sille, että se esitti jotakin ehkä. Jos muuten kuuluu tuommoista hurinaa tuossa videolla, niin oli pakko laittaa lämmitin päälle tänne talliin. Se on rapsakka keli pihalla, kun 15 pakkasta taitaa olla. Minä vien tässä väliin ainakin. On kyllä. No.
Nämä on kyllä hyvät palat ja ei ne levytkään vanhat on, mutta kierrot on. Ravistaa melko lailla ja siitä tuli sanomista kalastuksessakin, niin vaihdetaan. Ensin tälle puolelle, toinen puoli on kyllä paljon pahempi, että pitää kokeilla saada siinä se avainhommat, niin päästään siinäkin vaihtamaan sitten. On sopivaa torksia. Tässä lähtisi aivan käsipelillä. Auki. Autodokilta tilasin tähän tosiaan ne varaosat. Rempoin jarrut, levyt ja palat ja no öljyt ja suodattimen kyllä ostin ihan tullut paikallisesta varaosaliikkeestä. Nyt kun on tattunut kiinni, pitääkö hakemassa vekaa ja yskää irti. Otetaanpa siitä. Katsotaanpa lähteekö. Tosiaan muuten hyvä puhistaa nämä levyt aina Braglinilla, mutta en muistanut sitäkään ostaa, niin nyt ei sitten puhisteta. Noin. Tuli tässä muuten kuvia Volvon pakosarjan edistymisestä, niin voisin tähän videolle näyttää teille miten siellä on hommat edennyt. Katsotaanpa niitä tähän väliin. Hyvältä näyttää. On kyllä komean näköistä. Ai että. On kyllä sitä autoharrastajan karkkia tuommoinen. Silmänruokka. Tuli näköjään tämmöset erilaiset nämä raudat tuohon, niin saattaisi nämäkin siihen kyllä mennä. Mutta en kyllä tiedä pysyykö ne siinä paikallaan, kun on niin jotenkin hepposen näköistä. Tai jättää nuo vanhat siihen paikalle vain. Niin. Tässä on entiset palat, niin ei nämä kyllä mitenkään huonot ole, mutta laitetaan nyt uudet kun laitettiin uusi levyykin, niin ei viiti vanhoja palojakaan sinne sitten jättää. Minäpä nappaan ne palat takaisin tuohon paikalleen, niin saa.
tuli nämäkin kumit uudet, niin vaihoin nekin sitten. Toiselle puolelle on vaan uudet liukutopit, kun sillä puolella saa jumissa, kun laahasi vähän jarru, niin tältä puolelta vaan hioin puhtaaksi nämä ja laitan rosvat väliin ja kassaan. Meillä on lisää ongelmia. Tää jarrumenta on niin jumissa, että en saa puristettua sitä takaisin kasaan. Mulla on vaan tämmöset pienet siirtolaukapihit. Niin näillä ei sitä saa puristettua. Just saa tuosta välistä kiinni, että ne on ihan isolla. Niin ei saa puristettua takaisin, kun se on niin jumissa, että ei vaan mene takaisinpäin. Ei mahu kassaamaan jarrua. Tää jostakin koittaa saada isommat pihit, että saisi sen takaisin kassaan. Hyvähän se nyt tietysti olisi käyttää pois tuolta ja putsailla, että saisi sen kunnolla liikkumaan, mutta katsotaan nyt, että ryhdynkö mä siihen hommaan vai kokeilenko mä vaan isoilla pihteillä puristella sitä vaikka vähän eesuntaa sitten, jos se rupeisi siitä liikkumaan sitten. Menee varmaan huomiselle sen jatkaminen sitten, kun saa haettua toisella autolla huomenna sitten isommat pihit. No niin, nyt on tosiaan seuraava päivä, eli maanantai, ja tää apukuskin puoli on nyt nipussa. Kävin hakemassa työkaluja ja ostin bräkliiniäkin, niin saa puhistella sen levyyn. Ja nyt on se rälläkkikin, kun se oli lainassa tuolla muualla, niin kävin hakemassa tänne. Ja pääsee sen koiran luun nappasemaan vaihtaa. Ruvetaanpa nyt sitä värkkäämään irti. Otanpa näkyykö siitä mitään, jos rälläkää sen koiran luun irti. Ehkä siitä näkyy jotakin, ehkä ei. Niin, nyt on vielä koiran luu rälläköity poikki sieltä, niin mutta kun laitetaan uusi sinne. Jaa, missäköhän mulla on? Josta on niin tyhmää. En muista enää sitten, minne on laittanut sen koiran. Sieltähän se löytyi autotukin paketista. Otas tämmösen sinne aika. Toivottavasti tuo nyt menisi kohtuulla tähän takaisin. Otetaan sen, kun mä kuvattoon. Se nyt teen. Niin siitä ehkä jotakin. Nostetaan taas. Tulisiko sitä nytten paremmin? Okei. Joo, aina kumpi puolella. Oikeasti.
Voin kiristellä tuonne ja mun tulee tuonne kumille pulttipäähän tai mutteri. No se sieltä. Onpa tuolta kiristellä ensin tuota. Jos 15 niin. Sitten on toista. Sitten on toista. Kokeillaan koneella pyörähtää kiinni. Sehän on kivasti. Ylempi. Oi. Joo, se on siinä. Sitten vaan rengas paikalle ja mennään katselemaan sitä etupuolta, että saanko me jarrua sinne vaihtua. No niin, siinähän kävi nyt niin, että siellä kuskin puolella oli se mäntä niin jumissa, että ei sitä saanut mitenkään takaisin sisään ilman oikeita työkalua, niin se jää vielä vaihtamatta tältä kertaa, että tekevät kysymys jostakin korjaamulta laajennaa semmoinen työkalu, jos saisin, niin saisin sillä vaihdettua jarrut sitten. Ei se muuten pitäisi katastaa kohta tämä auto, niin olisiko se tämän viikon aikana saataisiin vielä leima kuntoon. Mutta tämä nyt meni vähän tämä remontti miten meni, mutta kiitoksia kuitenkin kahtomisesta ja muistahan tykätä videosta ja pistä kommenttia alle. Ja palataanpa seuraavassa videossa. Niin ja muuten ottakaa Botnia Product Instagramin seurantaa. Hyvän näköistä settiä tulee sieltä. Meikäläisen Volvoon tulee sieltä se pakosarja ja downpipe. Niin ottakaahan seurantaa, pistän linkin tuohon videon kuvaukseen. Mutta ei siinä. Palataan. Moikka.